Poker Stars Euroopan Poker Tourin Prahan osakilpailun kolmatta pelipäivää pelataan nyt tässä parhaillaan täällä Prahan Hiltonissa. Ja niin kuin tuolta taululta näkyy, 55 pelaajaa on vielä turnauksessa jäljellä. Heidän joukossaan on 4 suomalaispelaajaa. Kalle Niemi, joka pelaa tuolla sivummalla, mutta tässä on sitten tosiaan varsinainen suomalaispöytä saatu tähän näin. Pöytään numero 5. Tässä jos lähdetään pelaajia ihan alusta asti, niin paikalla yksi tuolla takana seisoo nyt hattu päässä, mustapaitainen Ranskan Nicolas Levy, joka on toimituksen vanha tuttu. Ja sitten hänen vieressään on Ruotsin erittäin tiukasti pelaava Gustav Ekeroth, joka on tiukalla pelityylillään silti saanut kohtuullisen paljon merkkejä. Punatukkainen nuori herrasmies tuolla. Ja Ekeroothin vieressä ovat sitten suomalaiset Huttulan Tero. Terolla on siinä nyt semmoinen hieman yli 300 000 pistettä tällä hetkellä edellä, mikä oikeastaan on turnauksen keskiarvostäkki just nyt. Lauttamuksen Juha on pelannut tänään hyvin ja saanut hyvin lisää merkkejä. Naamastakin se näkyy, että hyvin on mennyt. Juhalla tällä hetkellä siinä edessä semmoinen 570 000 pistettä. Juhan vasemmalla puolella on sitten Romanian George Sekara, josta toimituksella ei ole kyllä mitään aikaisempaa havaintoa, mutta Romaniasta on tämä mies. Sitten Sekaran vasemmalla puolella on Voitto. Voitto on tänään kamppaillut pienellä stäkillä oikeastaan koko päivän. Ja tällä hetkellä Voitolla on siinä semmoinen 150 000 pistettä vielä jäljellä, että aika pahasti keskiarvosta ollaan perässä. Sitten Voiton vieressä on Ruotsin Christopher Edberg, joka on nuori ruotsalaispelaaja, pelannut aika hyvän tuntuisesti täällä, suhteellisen aggressiivinen pelimies. Ja sitten tässä viimeisellä paikalla, kasipaikalla, on ranskaa äidinkielenään puhuva, mutta Libanonia edustava Joseph El Khoury, joka on ainakin Juha-lauttamukselle tuttu pelaaja tuolta Partus Poker Tourilta. Ja Juha kertoi, että tämä Joseph on erittäin vaarallinen ja taitava vastustaja. Harvoin noista maista tulevat pelaajat ovat todella hyviä, mutta nyt on siis tämmöinen tilanne, että Libanonin poika oikeasti osaa pelata, ja hän on tässä kyllä nyt menettänyt merkkejä viimeisen 2 tunnin aikana. Hänellä oli niitä runsaasti enemmän. Tällaisessa pöydässä Suomen pojat tässä vetelevät, ja toivotaan, että mukavasti tästä jatkuu. Päivähän kaiken kaikkiaan meni meikäläisiltä tosi huonosti, hienosti, sillä ainoastaan Kimmo Kurko ja päivään lähteneistä pelaajista jäi ilman rahaa. Henri Antikainen ja Mikko Turtiainen ovat jo pudonneet tänä päivänä, ja molemmat lunastivat tästä 8500 euroa itselleen, mikä ottaen huomioon, että kummallakin taisi olla ihan ensimmäinen EPT-turnaus, niin ei ole ollenkaan huonosti. Eli mukavissa tunnelmissa täällä mennään, ja toivotaan, että nämä hyvät suomalaistunnelmat jatkuvat. Pysykää kanssamme kanavalla.